Tässä ohjeet, miten saat KPL-materiaalin käyttöön Villestä. Kun olet Villessä, niin menet tuonne oikeaan ylänurkkaan oman kirjaimen kohdalle ja valitset Ville Classic. Sitten kun pääset Ville Classicin puolelle, niin tuolta vasemmasta reunasta siellä on erilaisia vaihtoehtoja, niin sieltä valitaan kurssit. Jos se on piilossa, niin sen voi avata tuolta nuolesta. Sieltä valitset kurssit, selaa. Ja sitten kun päästään sinne selaan kenttään, niin etsikentästä haetaan KPL 2425 hakuusen alla se materiaali. Se tuleekin sieltä näkyviin. Sitten klikataan KPL-materiaalia ja se tuo meille kohta mahdollisuuden, että me voidaan se kopioida. Painetaan kopioi. Sieltä tulee asetuksia, esiasetuksia, että siihen voit nimetä sen kurssin. Mä nimeän nyt sen niin, että siinä on se KPL 2425 ja ARIN luokka ja painan OK. Sitten se vähän aikaa lataa sitä materiaalia. Kopioi sen sun omaan käyttöön. Nyt se kurssi on kopioitu. Sen jälkeen palataan takaisin sinne Ville Liteen puolelle tuolta oikeasta ylänurkasta. Nyt tullaan takaisin Ville Liteen puolelle ja painetaan tuosta sinisestä palkista ja katsotaan, että mihin se kurssi on ilmestynyt siellä sun kurssivalikossa. Ja tuoltahan se mun kurssi nyt löytyy, minkä mä äsken kopioin. Sitten kun mä klikkaan sitä, mä pääsen sille kurssille ja asettamaan asetuksia kuntoon sillä tavalla, että pystyn lisäämään oppilaita ja laittamaan niitä tehtäviä oppilaille auki.